Ihan tässä aluksi haluan erään ystävän nostaa esille, joka oli minulle hyvin tärkeä. Vuonna 1984 menin Pohjanmaalle Kokkolan helluntaiseurakuntaan ensimmäiseen palvelupaikkaani nuorisotyöntekijäksi. Ja minä saarnasin teepaita märkänä ja innolla ja palolla. Ja olin valtavan innokas siinä uudessa tehtävässäni nuorena perheen isänä. Erään iltakokouksen jälkeen minun luokseni tuli Veikko. Hän oli hyvin sivistynyt ihminen, miellyttävä, keski-ikäinen mies, joka myöskin oli seurakunnassa oman työnsä ohella toimin opettajana. Hän kutsui minut seurakunnan toimistoon ja sanoi, että olisiko sinulla Heimo hetki aikaa. Ja sitten hän sanoi, että minä ihailen sinun intoasi ja paloasi, miten sinä saarnaat. Mutta et hän loukkaannut, jos minä sanon, että tänä iltana saarnasit ihan metsään. Minä mietin hetken, miten päin tähän pitää asennoitua. Mutta sitten minä näin Veikon silmissä kyyneleet. Ja hän alkoi puhua, että Heimo, sinulle nuori mies, sinulla on tulevaisuus edessäsi. Monta saarnaa, monta kokousta, monta Jumalan palvelusta ja monta tapahtumaa. Minä välitän sinusta ja sinä olet minulle rakas. Minä olen jo tämän ikäinen ja siksi minä haluaisin nähdä sinun menestyvän. Ja sitten hän oikaisi, missä olin mennyt vikaan. Ja tiedätkö, minä en oikein edes muista sitä oikaisua. Se pyyhki pois koko sen, missä minä olin ollut vinossa. Minä muistan enemmänkin sen Veikon. Olin vuosikymmenet myöhemmin Helsingin Saalemissa suuressa juhlassa, jossakin laulamassa tai mitä se oli. Olin eteisessä tilaisuuden jälkeen ja takaa kuului tuttu ääni, mitä poika. Veikko oli jo harmaantunut mies, hänellä oli syöpä pitkälle edennyt. Se oli erikoinen suhde. Hän oli niitä, jotka koetteli minua ja rohkaisi samalla. Kun Veikko nukkui pois, hänen puolisonsa kertoi, että Veikko usein rukoili minun puolestani. Vaikka olin jo maailmalla menossa, ja hän oli rukoillut siunaa sitä meidän poikaa. Koetelkaa kaikki, ja minä uskon, että jos me saamme sen Kristuksessa tehdä, niin voimme sanoa, me olemme koetelleet hänen intoaan monesti ja monella tapaa, ja hän on entistä innokkaampi. Muistattehan Paavali sanoi näin eräästä henkilöstä korintolaiskirjeessä muistaakseni. Uudet apostolit ovat minun mielestäni siitä näkökulmasta, mistä olen asiaa lähestynyt. Ne ovat oikeastaan vastaus meidän keskellemme syntyneeseen tilaukseen. Karismaattinen kenttä on pirstaloitunut yhä useampiin uusiin uudistusliikkeisiin ja virtauksiin ja painotuksiin. Ja itse koen näin, että kun uusi viini ei ole millään mahtunut vanhoihin leileihin ja rakenteisiin, niin tämä ylivirrannut uusi viini tarvitsee sekin uudet leilinsä, uudet rakenteet. Ja kun vanhat seurakuntarakenteet on monta kertaa todettu, että ne eivät kestä, on syntynyt tilaus sille, että kuka sitten johtaa, kenellä on valta, kehen me otamme ja kuka on meidän auktoriteettimme. 80-luvulla Ruotsiin, jossa silloin nuoruuttamme elimme, tuli uusi liike. Ulf Ekman, luterilainen teologi, uudistui uskomisessaan ja ihastui Kenneth Hagenin oppeihin. Uusi viini ei sopinut ei helluntai herätykseen, ei vapaakirkkoon eikä luterilaisuuteen, joten syntyi uusi liike, joka sitten Uppsalassa muotoutui Livets-Ordiksi. Kun vuodet ja 30 vuotta kului, Ulf Ekman, joka oli oman liikkeensä ehdoton johtaja,
toteaa yllättäen, että sittenkin tarvitaan hänenkin yläpuolellaan olevia auktoriteetteja, ja kaikkien hämmästykseksi hän liittyy katoliseen kirkkoon ja tunnustaa paavin oppinsa ja elämänsä ylimmäksi auktoriteetiksi. Tämä on yksi osoitus vain siitä, että me tarvitsemme rakenteita. Voi olla, että seurakuntaelämä tuntuu joskus jäykältä ja kankealta, mutta joka tapauksessa rakenteita tarvitaan. Ja tämä uusi apostolinen liike, joka nyt 90-luvun jälkeen on nostanut päätään monissa karismaattisissa piireissä. Jotkut sanovat, etteivät ole kuulleet siitä Suomessa, eivätkä missään. Minä joka päivä jopa somesta löydän näitä, jotka kertovat olevansa mukana ja hengenpalolla allekirjoittavat tämmöisen uusapostolisen järjestyksen säännöt ja sitoutuvat niihin. Tämä uusapostolinen liike oikeastaan syntyy tai hahmottuu sellaisen henkilön kirjoitusten kautta. Ei voida ohittaa, kun puhutaan uusista apostoleista, ei voida ohittaa C. Peter Wagneria, joka on missiologi, kirjailija, opettaja ja tuttu nimi Füllerin seminaarista Rapakon takaa. Wagner kertoo, että 90-luvulla seurakunnissa tapahtui muutos, jonka myötä ihmiset alkoivat keskittyä ei enää niinkään yksittäisten sielujen voittamiseen ja evankeliointiin, vaan alettiin enemmän puhua tällaisista kaupunkien valloittamisesta ja yhteisöjen valtaamisesta ja hengellisestä sodankäynnistä. Ja Wagner oli yksi etunenän nimiä, kun puhuttiin näistä hengellisen sodankäynnin metodeista ja niin poispäin. Haluttiin saada aikaa muutosta kaupungeissa, kylissä ja yhteiskunnassa tämän hengellisen sodankäynnin myötä. En tiedä, moniko teistä muistaa niitä aikoja, mutta itse olin paimenena pienessä seurakunnassa, jonka lähialueella oli viikinkien muistomerkkejä. Me olimme hieman arkoina, me paikalliset, jotka olimme vastuussa siellä, että mitä tekevätkään ne ihmiset, jotka pääsevät niiden riimukivien kimppuun siellä viikinkien alueella, koska niihin he näkivät, että niiden kautta paha pitää valtaansa meidän alueellamme. Ihan vilpittömästi sanon, oli 4 vuotta sen kaupungin pastorina, ja me emme huomanneet käytännössä minkäänlaista eroa ilmapiirissä, vaikka me muualta sitten lehdistä todistuksia luimme, kuinka ryhmä oli saanut siellä aikaan valtavan hengellisen läpimurron omasta mielestään. En tiedä, millä he sen mittasivat, mutta seurakunnassa se ei käytännössä näkynyt. Peter Wagner toteaa 2000-luvun alussa, kun hän kirjoittaa kirjaa maan päällä niin kuin taivaassa. Hän toteaa siinä kirjassaan, että tämä hengellinen sodankäynti ei sittenkään tuottanut sitä toivottua tulosta. Ja hän itse ihan rehellisesti toteaa, että emme saaneet aikaan minkäänlaista näkyvää muutosta missään USA:n kaupungissa. Ja hän perustelee sen ja sanoo, että tämä muutos ei tapahtunut siksi, että seurakuntien rakenteet eivät olleet valmiina. Apostolit ovat kaupunkien hengellisiä portinvartijoita. Apostolit täytyy asettaa virkaansa ja seurakuntien rakenteiden täytyy muuttua. Tämä on yksi tapa selittää tuota ja nähdä, lähestyä tätä asiaa, miksi tämä apostolit ovat nyt niin nousseet niin monelta suunnalta näkyviin. Se, mistä olen itse ollut näissä uusien apostolien kohdalla, miksi olen herännyt kysymään ja mitä lähinnä on tämä heidän opetuksensa ja vaikutuksensa, mihin näitä apostolia tarvitaan. Peter Wagner opettaa hyvin selkeästi, että apostolit eivät ole ainoastaan seurakuntien opettajia, vaan apostolit ovat myöskin yhteiskunnallisia vaikuttajia, koska seurakunnan ja hengellisen opetuksen on tarkoitus vallata jalansijaa hallintoelimissä, kulttuurissa, koulutuksessa, viihdeteollisuudessa ja niin edelleen 7 eri vuorella, niin kuin tuo opetus tiivistetään. Ja sen myötä apostolisessa, uusapostolisessa liikkeessä
opetetaan, että apostolit välittävät taivaan todellisuuden maan päälle. Tämä ei ole mikään sellainen niin kuin minun kehittämäni johtopäätös, vaan se toistuu heidän opetuksissaan hyvin usein. Cole Pierce, joka on perustanut Healing Room Ministryn ja johtaa sitä USA:ssa, hänen kirjoissaan hyvin vahvasti tulee esille tämä, että seurakunta ei voi olla voitokas, ellei sitä johda joku apostoli, elleivät apostolit ole takaisin seurakunnan perustana, ja ilman sitä me emme voi elää voitokasta elämää, toteaa Pierce eräässä kirjassaan. Uuden testamentin mukaan näen, että apostolit perustivat seurakuntia. Paavali meni, julisti evankeliumia, ihmisiä pelastui, hän perusti seurakunnan. Ja kun apostoli oli tehnyt tuo lähetetty, oli tehnyt tehtävänsä, hän jätti palvelijansa seurakunnan keskuuteen tekemään sen, mikä vielä jäi tekemättä, aseta joka paikkakunnalle vanhimmat. Paavali piti kunnianaan apostolina, minä en rakenna toisten rakentamalle, laskemalle perustalle, vaan hän meni koko ajan eteenpäin uusille alueille. Ja nyt tämä virtaus, minä näen, anteeksi jos se jotakin loukkaa, mutta näen siinä tietynlaisen, että en voi sovittaa sitä oikein Uuteen testamenttiin, kun Uuden testamentin apostolit luovuttivat vastuun paikallisille, paimenille, opettajille, johtajille. Nämä uudet apostolit tulevat ja sanovat, seurakuntanne ei voi menestyä, ellei me tule takaisin seurakunnan keskelle johtamaan sitä työtä. Ja tässä minun mielestäni ei oikein löydy Uuden testamentin perusteita tällaiselle apostolin viralle, joka tulee valmiille ja ennen muuta, niin kuin monet ovat sitä kritisoineet, nimenomaan johtamaan jo olemassa olevaa työtä. Se, mikä minua huolestutti, kun luin uusapostoleista, Cole Piercen teoksia esimerkiksi, niin minua huolestuttaa se, mihin tämän kaltainen johtajuus tähtää. Ensimmäinen on se, he tuovat taivaan todellisuuden maan päälle. Maan päällä niin kuin taivaassa. Aika ei salli sitä, tästä voisi enemmänkin jakaa ajatuksia, mutta näiden uusien apostoleiden näkemyksenä on hyvin monin paikoin nimenomaan se, että me teemme valtakunnan ja toteutamme sen tänne maan päälle. Ja Kristus tulee sitten, kun seurakunta on rakennettu, vahvistettu ja se on voitokas. Siinä ei ole tahraa eikä ryppyä, koska apostolit ovat valmistaneet seurakunnan, jossa ei ole heikkoutta eikä sairautta. Ja tämä seurakunta on varustettu niin, että se parantaa sairaat, herättää kuolleet ja niin edelleen. Ja sitten Kristus tulee tälle voittoisalle seurakunnalle. He välittävät siis taivaan todellisuuden maan päälle ja kanavoivat sen. Ja tässä henkilökohtaisesti näen sellaisen ristiriidan opetuksen Uuden testamentin kanssa. Minkälainen ihmiskäsitys meillä on? Cole Pierce, yksi näistä uusista apostoleista, opettaa voimakkaasti, että koska Jumalassa ei ole sairautta, me emme voi hyväksyä, että seurakunnassa olisi heikkoutta ja sairautta. Hän kirjoittaa tästä seurakunnasta, he tulevat edustamaan sitä, mitä Jumala on ja mitä hänellä on. He parantavat sairaat, herättävät kuolleet. Voiman osoittamisen kautta tämä Jumalan lopun ajan armeija tulee toteuttamaan hänen tahtonsa. Tämän takana on ajatus siitä, meillä on valtakunta. Valtakunta nyt. Minua surettaa se, että kuulen tämän päivän Suomessa
naurettavan sille ajatukselle, joka sanoo, että Kristus on totta nyt, mutta hänen täyteytensä, se hänen valtakuntansa toteutuu tulevaisuudessa, kun hän tulee. Ja me käytämme sellaista sanaa kuin valtakunta nyt, ei vielä. Me on jotakin, jota me odotamme. Me olemme pelastettuja, hallelujaa, mutta me odotamme pelastajaa. Me olemme lunastettuja, mutta me odotamme lunastuksen päivää. Me olemme hänen haavojensa kautta parannettuja, mutta kerran hän on pyyhkivä kaikki kyyneleet meidän silmistämme. Eikä kuolemaa ole oleva, ei sairautta, ei itkua ja niin edelleen. Me olemme kokeneet ja omistamme jotakin, mutta me odotamme vielä enemmän. Valtakunta nyt, mutta ei vielä. Ja tämä paradoksi on hallinnut koko ajan kristikunnan keskellä. Ja me olemme matkalla, me olemme koemme tulevan maailman ajan voimia, mutta me odotamme, että Herra tulee. Ja tämä valtakunta nyt oppi opettaa, että tämä paradoksi on sula mahdottomuus. Taivas joko on, tai sitten ei ole. Kolpias sanoo, se on meistä kiinni. Uuden ajan apostoli näkee, että hän varustaa seurakunnan näihin valtuuksiin, tähän voiteluun, tämänkaltaiseen auktoriteettiin. Ja sen tähden, kun olen tätä kuunnellut, olen lukenut, minua yksi asia erityisesti, kun kuuntelin erästä voitokasta innoittavaa julistusta, jossa sanotaan, mitä tekemistä on sanoa, miksi me sanomme valtakunta nyt, ei vielä. Ja sitten vähän niin kuin naurahdetaan ja sanotaan, on vanhanaikaista tai on jopa väärin rukoilla, tulkoon sinun valtakuntasi, koska valtakunta on meillä. Ja sitten sanotaan, se on meistä kiinni, kuinka me sen toteutamme. Siinä hetkessä, kun kuuntelin tuota julistusta, minulle tuli mieleeni Syyrian kristityt, Irakin kristityt, tämän minun alustukseni aikana muslimimaailmassa on operaation mobilisaation vuosia sitten tekemän tilaston mukaan todennäköisesti kuollut 4 ihmistä marttyyrinä Jeesuksen nimen tähden. Ja kristittynä en millään voi sanoa, olisi vanhanaikaista tai naurettavaa rukoilla heidän kanssaan, tulkoon sinun valtakuntasi. Me olemme ja he kantavat taivasta sisällään, mutta heillä on oikeus odottaa parempaa. Jumalan valtakunta tulee. Ja se ei ole naurettava odotus. Ja kun ajattelen, me puhumme ja me laulamme, me profeetoimme, me iloitsemme, olemme, niin kuin monet sanovat, olemme uuden apostolisen ajan kynnyksellä. Vuosi 2016 vaihtui niin kuinka ilma oli sakeana ilotulitteita ja profetioita siitä, mitä nyt tapahtuu ja millaiseen aikaan olemme astumassa. Minusta kristittyjen tulisi selvittää ihan rauhassa keskustellen, mitä me tarkoitamme näillä sanoilla. Mitä tarkoittaa apostolit ja niin edelleen. Viimeiseksi kysytään, uskotko sinä, että apostoleita on olemassa? Kyllä minä uskon. Mutta he eivät ole koskaan tulleet sanomaan minulle, että etkö sinä näe, että minä olen apostoli. Olin yhden valtuutetun, voidellun, seurakuntia perustaneen, sieluja voittaneen, kunnioitetun, arvostetun lähetyssaarnaajan 93-vuotis syntymäpäivillä. Ja kun istuin hänen vieressään, näin hänen heikkoutensa, mutta kun soitin Etiopiaan, niin siellä sanottiin, Etiopian vuoret vieläkin muistavat hänen nimensä. Ja ne seurakunnat, jotka syntyivät, ne johtajat, jotka hän koulutti, ja ne voitelu, joka hänen yllä oli. Mutta älkää kertoko kenellekään, ettei tule kauhia riita. Hän oli nainen.